Mä otan vauvaa. Ei tämän näin pitänyt mennä. Rytmihän on täysin perseestä. Ei tätä tällä materiaalilla pelasteta. Jos me tehdään tää uudestaan, niin se tunnekin on ihan pielessä. Oisit miettinyt sitä silloin kuvatessa. Merde. On kyllä soitettava tuottajalle, että missä mennään. Tää korttitalo on luhistumassa ihan just. Kaikki on pilalla. Materiaali ei ole käyttistä ja emme voi kuvata tätä enää uudestaan. Näyttää siltä, että meillä on vain yksi vaihtoehto. Meidän on kutsuttava paikalle montaasimies. Mikä? Montaasimies. Kautta Eisensteinin vetäytyneen hiusrajan. Kuka kutsui? Montaasimiehen. Kuka? Mitä vittua? Kysymys ei ole mitä, vaan miksi. Ja vastaus on termovahtoviikset. Mitä? Miksi? Niin juuri. Miksi? Äkkiä, meillä ei ole paljon aikaa. Deadline on tänään. Ei hätää, näyttäkää tuotoksenne. Tänään on täyttä kuraa, mutta ei hätää. Minä pelastan tilanteen. Puuroa naamalle kuin olis jo. Kuva, ääni, leikkaukset, tyttö, keittolautanen ja arkku. Nyt se on täydellinen. Mä otan vauvaa. Olette niin spontaani.